morjesta vaan, kaikki painifanit siellä YouTubessa. Minä olen The Gritski ja tämä on uusimman Roon jälkipyykki, London, England, Big Ben ja niin edelleen. Lontoossa käytiin siis tämän viikon Roo ja nyt Gritski käsittelee, mitä siellä Roossa oikein tapahtui ja antaa oman näkemyksensä siitä, onnistuiko tämän viikon Roo vakuuttamahan. Ja kun ollaan Euroopassa, niin jalkapallolaulut laulaa. Siellä tuli justiin esimerkiksi hienoja sääntöjä. John Cena sucks! John Cena sucks! Ja muutenkin justiin tää perinteinen, että he's got the whole world in his hands. He's got the whole world in his hands. No joo, sieltä lähti. Näin Raw käyntiin ja Bray Wyattin promolla, joka kyllä oli taas kerran siis vakuuttava. Siis helekkarin vakuuttava. Siis mä en tällä hetkellä tuossa rosterissa, niin Bray Wyatt on ehkä suoraan sanottuna promojumala. Sieltä tulee siis ehkä jos jotakin miinusta sitä haluaa hakea, niin se voi vähän sellaista vähän niin kuin, että otetaan vähän rönsyyliä sieltä täältä tullaan tähän asiaan. Mutta siis mä ite dikkaan, Bray Wyatt on aivan siis se suoltaa kultaa sieltä suustansa kyllä todella paljon. Harvemmin sieltä sitä ruskeaa ainetta on tullut pihalle. Enemmän se on sitä kultaa. Ja puhuttiin pilaantuneista opettajista ja mistä lieneekään, että sinusta ei Bray Wyatt tule yhtään mitään nyt niin edelleen, miten sitten on käynytkään. Kyllä onhan tää siis tää John Cena Bray Wyatt juonikuvia, niin onhan se mielenkiintoinen, siis tää on mielenkiintoinen kyllä. Se on vähän niinku junnaa paikoillaan, se ei oo tuonut kuitenkaan, siinä ensin on saatiin sitä Senan hahmoa sinne harmaalle alueelle, että mitä Sena nyt aikoo tehdä, mutta ei se nyt. Mun mielestä sieltä on vähän lipsuttu taas sinne perinteiseen, että WWE on painanut, että ei saatana. Tööt, punainen nappi hehkuu siinä, että paniikkinappula. Ei me voida Senasta tehdä mitään, niin kuin se on pakko olla tää. Mikä mua kyrpii? Siis mua kyrpii tosi paljon se, että Senalle ei uskalla tehdä mitään radikaalia. Nyt olisi niin kuin sen paikka, mutta nyt taas ollaan vähän niin kuin vedetty, niin kuin, että ei me uskalleta. Vedetään takaisin. Tämä on tällainen, siis tämä, sinne mielestä on vähän lässähtänyt tämä kuvio, vaikka mua kiinnostaa tosi paljon nähdä, miten Bray Wyatt ja John Cena taistelevat Last Man Standing ottelussa. Sehän nyt sopii heille paljon paremmin kuin se Steel Cage. Tietysti mua vähän mietitään, että minkäs hemmetin takia, että nyt tietysti Michael Colein tapa Cena yllätti Bray Wyattin, kun hän hyökkäskin takapäin tehden sen takapäin, ne hyökkäsi Bray Wyattin kimppuun tehden attitude adjustmentin sitä sen kautta. Sneak attack, hiilit tekee tämmöistä, mutta kun sen tekee face, niin Michael Cole sitä, että ai kuinka hän hienosti huijasi ja jymäytti Bray Wyattia. Tän kun tekisi sitten taas pahis, niin kuinka julkeava, siis anteeksi antamaton teko, oh my god, missä on poliisi, missä on palokunta? Tää on niin tätä. Mutta tää feudi on vähän lässähtänyt sinänsä justiin sen takia mun mielestä, että sitä ei vedetä sinne pidemmälle. Se on nyt jäänyt junnaamahan tähän niinku, että nyt odotellaan sitä paybackia. Ja ei lopulta kuitenkaan Sena haamalla ei tapahdu mitään. Sen mä kyllä silti sanon, että Bray Wyatt on kyllä se, ja tää Wyatt Family muutenkin sellaista materiaalia, että ei tästä no ainakaan heikompaa juonikuvia tätä porukkaa saa laittaa tämän jälkeen. Näin se on kyllä niin kova tulevaisuus. Ja Wyattin mä näen kyllä hyvinkin pian jopa WWE Championina tuossa firmassa. Tai siis anteeksi, WWE World Heavyweight Championina. No, ehkä tämän jakson anti niin kuin ylipäätänsä, tässä oli aika monta ottelua taas kerran.
Ja muutama oli aika lyhytkin ottelu, meni suoraan sanoen segmentistä, ettei sinänsä ottelua tapahtunutkaan. Mutta jos joku, mikä mua ainakin multa jäi hyvin mieleen, oli Cesaro vastaan Sheamus, joka käytiin illan avausotteluna. Paul Heyman on, en mä tiedä, mitä tästä jätkästä enempää voisi sanoa. Se on omaa maaginen. Ei, tästä on saatu oikeasti viihdettä aikahan. My client Brock Lesnar conquered the Undertaker's undefeated streak. Ja YouTubesta 10 tuntia sitä pyörimään. Se on siinä kyllä pitää miettiä sitä, että haluaako lobotomia. Mutta kuitenkin Paul Heyman vetäisi sinne maihin ja että mikä minä olen. En ole teidän kuoleva kuningattarenne, vaan se on The Undertaker. Tää jätkä kyllä saa vedettyä huumoria mistä vaan. Se vaan justiin että kuinka kauan Paul Heymanilla riittää aiheet, kuinka kauan se löytää aina sen jostakin sen, että se saa sen, kun hän avaa suunsa, niin tulee se kultainen tuoksu sieltä, kultaiset puheet, kultaiset säet sieltä ja tällä lailla. Sitä odotella, että koska tulee se ensimmäinen oikein kunnon floppipromo, sellaista ei ole tullut. Mä en tiedä, koska sellainen viimeksi Heymanin suusta on tullut. Mutta Cesaro vastaan Sheamus, ja Sheamus sai kyllä aika jäätävän vastaanoton Englannissa. Ja kyllähän yleensä pitkälti Cesaron puolella on. Tää feudi, Cesaro vastaan Sheamus, mikäli sitä nyt jatketaan, ja siltä se vähän näytti tän ottelun jälkeen, niin mä oon ehdottomasti sen kannalta, että annetaan peukkua. Että kyllä, he vihreää valoa. Ehdottomasti eteenpäin. Ja siinä mielessä niin kun miettii, näillä jätkillä on vähän samantyylinen. Näillä on eurooppalainen mäiskintätyyli, mikä kyllä toimii. Molemmat on niiden kemiat pelaa kyllä hyvin toisensa jälkeen. Tämä oli viihdyttävä ottelu. Se ei käy missään nimessä kiinni. Tämä oli tosi viihdyttävä ottelu. Myöskin mun täytyy heti tästä sanoa, Lontoon yleisö oli kyllä, se oli koko illan kyllä loistava. Se nostaa heti jakson tasoa korkeammalle, kun on taustalla parempi yleisö. Vaikka jakson muuten se anti ei ehkä olisikaan niin hyvä, niin kuuma yleisö sen auttaa. Eurooppalainen yleisö on vaan tosi lämpöistä. Sitten kun mennään Amerikkaan jonnekin sellaiselle vähän oudommalle seudulle, niin jumalauta seinäsirkat siellä sirittää. Mä en osaa sitä tehdä, mutta tuo kuulosti kyllä ihan puhelimella. Aina sen tekstiviesti. Mutta siis tää ottelu oli tosi hyvä ja Paul Heyman Factory tuli esiin. Heymani auttoi klientinsa Cesaron voittoon ja Bridging German Suplexilla tämä tapahtui. United States Championshipia, jos tästä lähdetään myöskin vyöfeuri tekemään, niin tää kyllä nostaa sen vyön arvoa. Ja niin kuin mä oon miettinyt ajatuksissani, että kyllähän siis mun mielipide on se, että Intercontinental Championship ja United States Championship pitäisi yhdistää keskenänsä sen takia, jos niin ei mene kahdelle midcard-vyölle, niin kehitelläänkö se niille tarpeeksi juonikuvioita. Ja tietysti jos ne yhdistää, niin pitää olla molemmilla vahvaa kantaja. Ja sitten me voitais, kun sinne jäisi, että tuo yhdistynyt vyö, niin sitten me voitais ottaa justiin joku Cruiserweight-vyö. Tällä hetkellä WWE:n rosterissa on todella paljon justiin siihen divisioonaan sopivia painijoita, NXT:ssä kuin sun muissa, ja se paini yleensä, se on lennokasta ja vauhdikasta. WCW oli tunnettu siitä, että Cruiserweight-divisioona toimi, se toimi todella hyvin. Myöskin TNS X-divisioona, niin kyllä sekin on todella hyvin toiminut. VVS:ssäkin se on toiminut aina silloin tällöin, mutta jotenkin välillä tuntuu siinä, että VVS ei niin paljon sitä olla arvostettu. No, niin. Hornswoggle tulee nyt miettiä esimerkiksi, että siinä se arvostus näkee. Mutta se ele justiin, että Cesaro ei kätellyt Sheamusta ottelun jälkeen, niin kyllähän tämä feuri tästä kuumenee. Ja on mukava nähdä, että eurooppalaiset lähtee mäiskimään. Ehdottomasti mun mielestä kannattaakin, koska mä molemmat jätkät, Sheamusella on nyt se tilanne justiin, että nyt häntä pakko syötetään VV:n toimesta feissinä, mikä ei tule toimimaan.
taas tällä hetkellä Cesaro ottaa, yleensä ottaa hyvin facemaisesti vastaan, vaikka hän hiilinä toimii. Niin voihan tässä esimerkiksi jossakin vaiheessa tulloa todennäköisesti tapahtumaan, mikäli vaan yleisö niin kuin vielä enemmän lähtee Cesaron taakse, niin se kääntää sen faceiksi vielä niin kuin lopullisesti. Ja mä ite näen Sheamuksessa sen, että hänestä voitais saada, koska hänellä on luukkia, siis tuo niin kuin arsenaali on setti toimii, mutta hahmo vaan on kulunut, niin joku oikein, vaikka siihen Evolutionin mukaan, niin aivan varmasti tuloa hiittiä. Jotain tällaista, niin saataisiin Sheamuksellekin, niin kuin se olisi niin kuin taas tuore. Ettei se ole tällainen nääntynyt vanha kasvis, joka on niin nahkea ja nihkeä, että sitä ei oikein tiedä, että uskaltaako sitä edes syödä. Intercontinental Championship pistettiin Beat the Clock Challenge ja näistä. Mä tykkään nyt, siis tää on niinku oikea tapa. Koko ajan kehitellään jonkinlaista feudia IC-mestaruuden ympärille. Viimeksi ennen niinku Extreme Rulesissa kehitettiin se turnaus, nyt pistettiin Beat the Clock Challenge ja voittaja kohtaa sitten Bad News Barrettin Paybackissa. Ja ensimmäinen Beat the Clock Challenge, niin se oli Big E vastaan Ryback. Ja nyt täytyy sanoa, ainakin minä, ehkä joku muukin, niin Big E vastaan Ryback, niin tätähän feudea niin kuin varmasti oltais kaivattu ainakin jossakin vaiheessa, ehkä kaivattais tulevaisuudessa. Mutta nyt tällä hetkellä, siis Big Ein, se riippuu nyt lähteekö sen Rusevin perään. Mutta Big Ein, varsinkin IC-mestarin loppuaikana, kun hän ei tehnyt muuta kuin hän siellä vaan lihakset kautta rintalihakset päällä ja ohuet nuo paini asu siinä ja sitten hyvä, ettei kives näy siellä haarojen välissä. VVN joutuu sensuroimaan hänen otteluitaan, niin katselee sieltä, koska mä pääsen kehään siellä televisiota katselee. Niin se momentum on aika alhaalla. Mä en näe Big Eistä tällä hetkellä, mutta miksi mun tässä hänestä kiinnostua. No onko taas sellainen vähän persoonaton, ainakin tällä hetkellä. Siis enemmän pitäisi antaa mikrofonia kouraan painijalle ja luoda sitä omaa hahmoansa eteenpäin. Eikä vaan mennä, että se siellähän se ottelee. Ottelee menemähän, en mä nyt tiedä. Se on nyt vähän sellainen, että kun se ottelee, se on powerhouse. Kyllä se yleensä pitäisi tykätä siitä, kun se on powerhouse. Mulla on tällainen powerhouse-face. Ryback'ista taas sen verran, että siis mun mielestä tässä on hiematon timantti. Ryback on mun mielestä tällä hetkellä taas. Jossain vaiheessa mä olin Big E, tai että Big E oli se, että nyt sitä pitäisi lähteä enemmän, koska kyllä sitä saadaan. Mutta kun VV pudottaa näitä palloja aina kun niillä on käsissä, niin oho! No punnitaan, otetaan myös nyt, ei me nyt saada edelleenkään niitä käsiin. Niin mun mielestä nyt tällä hetkellä taas tuntuu siltä, että Ryback on se jo näistä kahdesta kaverista, jompikun pitäisi päästä eteenpäin. Koska Rybackilla on oikeasti hahmo. Hänellä on selvä hahmo. Hänellä on myöskin yllättävän karismaattinen äijä, kun hän vaan sille annetaan se mahdollisuus. Ja kyllä nyt tuolla tyylillä nyt pitäisi pärjätä eteenpäin. Niin tällä hetkellä taas, niin mä näen Rybackin paljon mielenkiintoisemmin kuin Big Ein. Ja tämä ottelu, tämä oli sellainen välipalaottelu, ei tästä nyt sellainen jäänyt mitään, sellainen, että oh my god, siellä tapahtui niin kuin jotain tajunnan räjäyttävää. Ei siellä sellaista tapahtunut, niin kuin, se oli sellainen perusottelu, jonka Big E lopulta voitti. Mutta sellainen niin kuin, kuitenkin silti mua vakuuttaa Ryback tällä hetkellä enemmän. Ja katsotaan, mitä nyt Rybackille tapahtuu, niin että jossain vaiheessa voisi taas, jos pää kestää, pää nuppi, ettei se tuu sitä stypittivaihetta myöskin sitten, niin voisi päästä taas pidemmälle. Ei sinne ICV-kuvioihin. Kyllä se olla sellainen niin kuin mörssärinä, hiilinä, niin varmana meet eteenpäin, jos vielä karismaa löytyy. No, Arthur Root, Naomi vastaa Leila ja Fandango. Fandango. Ja tää oli nyt sellainen justiin niinku ottelu, josta tuli segmentti. Tähän ottelu ei koskaan edes käynnistynyt. Sillä viime viikolla tosiaan
Fandango, vai toisella Joni osoitti rakkautensa Leilaa kohtaan, minä rakastan sinua Leila. Ja niin edelleen. Ja muistetaanpa mitä on aikaisemmin. Kelataanpa historiaa taaksepäin. Summer Rae on se minun naiseni. Ja Summer Rae on ollut poissa. Siitä lähtien, kun Fandango on laittanut tekstiviestin. People power! Älä ota Lauri Knightista mallia, Fandango. Niin laittoi tekstiviestin Summer Rae, että me ollaan eruttu. Mä jätän sut. Just aina opetetaan sieltä, että tekstiviestillä ei jätetä naista tai miestä. Se on ehkä halavin tapa ja inhottavin tapa niin kuin tehdä se. Niin kuin mitä tulee yhtäkkiä mieleen. Niin, Summer Rae tuli ja kovasti meni ja pisti Lailaa niin kuin siellä oli kissanainen, kissatappelu käynnissä ja Fandango siellä keskellä, että mitä mä teen. Ja Leila tuloo ja sitten siellä, Leila ei tehnyt muistaakseni mitään, kun Summer Rae tuli ja kunnolla pussas Fandangoa siinä ja kolmiodraama. Kauniit ja rohkeat. Tai sitten se salatut lifeit. Salatut elämät. Mitä tästä nyt kehitellään? No saadaanko... Tää on taas tällä... Mitä tästä nyt oikeesti kehitellään? Mitä me tästä saadaan aikaan? Summer Rae vastaan Leila Feudi. Se nyt on selvä. Mitä tässä tapahtuu Fandangolle? Emme tiedä. Mutta... katotaan. Josko Fandangosta joskus tulisi jotakin vielä. Se on kans sellainen hahmo, että kyllä sitä mahdollisuuksia olisi, jos se vaan haluttaisi. Sitten pamahti tämä Daniel Bryanin entransen musiikki soimaan ja sitä heti mulle tuli sellainen fiilis, että no ei se nyt Brian se voi olla. Se on justiin torstaina ollut leikkauksessa. Se olisi, miten se olisi lentänyt Eurooppahan? Eurooppalaiset, joo siellä se on, yes. Ja kyllä, Brian tulee esiin. Mihinkä Brianin parta on kadonnut? Miksi hänellä on kasvanut tissit? Miksi hänellä on tollanen niin mekkohamesysteemi? Isi! Sieltä tuli Stefanie Mac, kun mä oon oikein niinku... Menittekö te lankaan? No... ei siinä, siis hyvää hiittiähän se on. Todella hyvää hiittiä. Ei siinä halpaa. Todella halpaa. Roope Setämäestä niin. Todellakin Uncle Scroogea. Mutta jotenkin silti tällä hetkellä mulle välillä tulee sellainen tunne, että Stefani ei välttämättä aina oo omimmillansa yksin promottaessa, vaikka hän sen osaa. Ehkä välillä tarttis sitä Triple H:ää sinne mukahan. Tää oli vähän sellainen kanssa, että tykkäs ihan välillä tosi paljon. Välillä tuli sellainen, että no mä en nyt ehkä välttämättä. Onko se sitten sitä, että hän on niin ärsyttävä niin kuin hahmona? Että sitten vaikka se olisikin niin... onko se hahmona väärällä lailla ärsyttävä, niin sitäkään mä en... että se niin kuin ärsyttää niin kuin väärällä tavalla. Että se ei ärsytä, niin kuin, että se on hyvä hiili. Vaan se ärsyttää vaan ärsyttämällä. Mutta siis tosiaan ensi viikolla selviää. Stephanie McMahon itse määrää, että Daniel Bryan henkilökohtaisesti tulee luovuttamaan WWE World Heavyweight Championship -mestaruudet Roossa. Kuinka käy? Tuleeko Bryan luovuttamaan ne vyöt? Kuka ne vyöt saa, mikäli Bryan luovuttaa? Nyt ehdottomasti kommenttikenttään omaa mietintämyy-kommenttia pystyyn, että kuka tämänhetkisen tilanteen mukaan, kuvioiden mukaan pitäisi nousta WWE World Heavyweight Championiksi, mikäli Bryan luovuttaa ne vyöt. Koska kyllähän se vähän todennäköiseltä näyttää, että näin tulee tapahtumaan. Valitettavasti.
Ja kyllä siihen se Brian tulee olemaan todennäköisesti SummerSlamiin asti ehkä saikulla. Ei niinku niskavammat on aina sellaisia, että niiden kanssa ei kannata hätiköidä. Sinänsä niinku tämähän on, Brian on ollut tosi vähän loukkaantuneena uransa aikana. Ja nyt se osui kyllä aika paskahan saumaan. Se osui tosi paskaan saumaan. Ja tietenkin nyt otetaan sitten tähän taas sitä B-plus player. Että hänen kroppansa ei kestä sitä, mitä hän tekee. Niin oli kyllä niin kuin Triple Hilta, josta YouTubesta tulee aina välillä niitä videoita, kun Triple H tai jotain muuta, Michael Cole tai Renee Young haastattelee, ne tulee siellä sinne esille. Ja sitten siitä oli hyvä, sitten niin kuin versio, että Brian näki, että Triple H puhuu paskaa. Että hän ei koskaan paininutkaan Brianin tyylillä. Eli edelleen tämä auktoriteettijuttu on voimassa, mikä on hyvä. Että sitä ei unohdeta. Mutta tosiaan, kuka nousee WWE World Heavyweight Championiksi ja kuka ansaitsee ja miksi? Että se myöskin kuulostaa järkevältä, ettei se ole niin kuin täysin päätön juttu. Laittakaa omia fiiliksiä ja miettiä, että mitä sinne on. Mä voin enemmän sitten itse sanoa vaikka ensi videossa, jos näin tulee tapahtumaan. Mutta mitä mieltä te olette? Heath Slater vastaa Rusev ja Union Jacks, mitä nämä oli nämä 3MB siellä kehässä. Onks vähän niinku, että Cheap Poppeja, Uncle Scroogea jälleen kerran. No sitten se tuli, Lana tuli sinne komea nuttura, Pikkumyy tuli sinne, vaan ainoastaan blonditukka tällä kertaa. Ja puku oli justiin niinku, että pikkuja vähänkin kun nousi korkeammalle, niin taitaisi näkyä vähän liikaa. Siellä tuli taas justiin tämä perus Venäjä promo. Ensin pistettiin Valkoisen talon lippu Venäjän lipuksi. Ja sen jälkeen pistettiin myöskin Englannin niinku se kuninkaan lippu, tai se niinku kuninkaasta se on, niin se lippu niin Venäjän lipuksi. Tämä on tulevaisuutenne. Venäjä valtaa koko maailma. Rassia! Rassia! Tää on siinä mielessä justiin sellainen juonikuvio. Mä tykkään, että on tällaista vähän radikaalimpaa. Mutta sitten kuinka helposti tulee joku lehdistö ja tällä ottaa, että mitä helvettiä dabidabide teette niin kun, ja justiin tällaista, että kuinka pitkälle tätä uskalletaan viedä, ettei tästä tule oikeasti jonkinlaista kohua. Mä itse toivon, että tätä uskallettaisiin viedä ja tästä ei tulisi sitä kohua, koska tällä hahmolla aivan varmasti pääsisi pitkälle eteenpäin. Ja onhan se nyt, siis faktahan on se, että tää oikein huutaa Rusev vastaan Senafeudia tulevaisuudessa. Ja yritetään saada niinku Senan taakse se porukka, että joo USA, niin kuin tiedetään Sena on. Mutta kuinka siinä sitten käykään, niin nyt tällä lailla taas Senasta yritetään, että joo, hän on face, hän Amerikka. Mutta katsotaan nyt, mitä siitä tulee. Mä itse mietin just niin sitä Nation Dominate, niin kuin tätä systeemiä, mitä on ollut Attitude Eralla, missä oli Faruukia, The Rockia, Mark Henrya, niin edelleen D-Lo Brownia, ja miten kaikkea olikaan siinä porukassa mukana. Niin saatais vaikka justiin Big Eastä, Mark Henry, Kofi Kingston, R-Truth ja Xavier Woods. Tekis siitä sen oman porukkaansa tähän hetkeen. Tietysti jos se nyt tehdään, niin sehän kopioi TNA:ta, mutta musta tuntuu, että TNA tavallaan on kyllä vähän kopioinut niin kuin taas WWE:tä tässä niin kuin omassa systeemissään. Tai sellaiselta se tuntuu, vaikka ei välttämättä olekaan, mutta siltä se tuntuu. Mutta teidän pitää katsoa vähän impakteja, niin tiedätte, mitä on tapahtunut. Rob Van Dam vastaan Alberto Del Rio. Ja Del Rio ensin siinä odottelee pitkän aikaa keihän kulmaksi. Sitten kun tulo Justin Robertsin kuulutukset Alberto Del Rio, niin siinä kohtaa tyhjyyteen katsoo silmät, niin sitten tulee se tunteenpalo. Ja nyt mun pitää tehdä ne omat manööverini. Minun nimeni sanottiin. Tää, siis Del Rio on taitava, mutta kyllä niinku on se kans niin kulunut. On se kans tosi pahon kulunut.
Ja sen takia mä en enää kovin paljon näe Del Riolla sitä tulevaisuutta kovinkaan korkealla. Tää ottelu, tää oli vähän sellainen, justiin taas perustui niihin signatureihin. Rolling Thunderia ja potkuja ja niin edelleen. Ja sitten yhtäkkiä Rob Van Dam vaan sen vie sen ottelu ja menee Beat the Clock Challengessa kärkeen. Ja en tiedä, RVD on mukava veteraani, sitä voidaan niinku sitä kautta viedä sitä kuviota eteenpäin tällä lailla justiin RVDin kohdalla, että hän on se veteraani. Mutta Del Riolla oikeasti tällä hetkellä on vähän sellainen tilanne, että mitä sille oikeasti niinku tehdään. Se on tällä hetkellä kanssa, ei sille oikein kehitetä, pitääkö pystytä keksimään mitään. Ketä hänen pitäisi lähteä murskaamaan? Ei siellä ole tällä hetkellä sellaista. Ei ketään niin kiinnosta tällä hetkellä Del Rion kuvio, koska ei sillä ole sitä. Se on kyllä tosi pahasti jumissa tällä hetkellä. Ehkä se on nyt tässä, että nyt tällä hetkellä VV vaan, että me ei nyt tällä hetkellä sulle keksitä mitään. Sä et vaan oo se meidän kaifari, jolle niin ei siinä mitään. Taitava Jannuhan se olisi, mutta kyllä hahmo on niin kulunut ja puhki ja kalkkeutunut, että pöly vaan nousee, kun se vähän puhaltaa, niin kuiva se on. Senan ja Usojen backstage-haastattelu oli sellaista just niin kuin jippi hippi jippi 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 jippi. Tätä mä tarkoitan just siinä Senan puukkauksessa tällä hetkellä, että se on vähän niinku, ei se on muuttunut mihinkään. Tai sitten, onko oikeesti VV niin niinku, että Sena pistää tämän kaiken tämän nyt sekoulun taakse justiin sen oman ahdistuneisuuden. No ei varmana oo kyllä VV niin viisasta, ja sitten jos on, niin sitten on pakko antaa pienet sille. Mutta se on sitä. Jippii Senaa! Ja sitten vielä Usot siihen mukaan. Vähän kärsii kyllä tältä tällä hetkellä kyllä niinku. Vaikka Sena onkin se isoin nimi ja isoin nimi tuottaa, se tuottaa eniten edelleen rahaa VV:lle, vaikka kuinka siis aivan järkyttävän summa. Mutta kyllä siis myöskin Senalla on se myöskin se kaikista kovin sopimuskin siihen. Seth Rollins vastaan Batista. Ja mä väitän, että tää oli Batistan paras one on one. Tällä runilla, mitä Batista tällä hetkellä on tehnyt. Kannattaa katsoa tuleva SmackDown, niin siellä veikkaan sen, että Batista vastaan Dolph Ziggler tulee myöskin olemaan ihan hyvä, mikäli sillä annetaan vaan tarpeeksi aikaa. Niin Batista vastaan Seth Rollins. Tämä oli niinku oikein evoluutioiden taktiikka. Sinne tulee special guest on ring announcer Triple H. Bow down, King of Kings. Ja sitten ajanottaja Randy Orton tulen kilkuttamaan sitä kelloa. Kilikilikelloa. Kilikilikikkee. Joo. Sitten tulikin Seth Rollins siltä omalta. On minullakin omat. Niin tämän special guest announcers. Dean Ambrose ja Roman Reigns. Siellä oli oma ässä hiassa Seth Rollinsin pitkässä hiassa. Että tämä on näin. Ja otteluahan siis... Siis Seth Rollins on kyllä siis, onhan se tosta Shieldin porukasta taitavin kehässä. Ei siitä nyt pääse yli eikä ympäri. Ja mikä parasta, mies on myöskin löytänyt sen oman tyylinsä promottaa. Ei se nyt mitään kultaa todellakaan ole, mutta se on sen verran vakuuttava, että se toimii. Ja tällä reseptillä pääsee pitkään, niin vaikka, siis Seth Rollins on, siis se on aika iso jätkä lopulta. Vaikka se on niin, tekee niin paljon hyräspiniä ja mitä kaikkea se pystyykään tekemään. Niin näen kyllä todella valoisan tulevaisuuden Rollinsille. Ja katsotaan nyt, jos se saa Batistastakin näin hyvän ottelun aikaan. No olihan tässä siis tietystikin niitä hetkiä, jolloin... Sleeper, sleeper, sleepy sleeper. Mutta oli siinä paljon niitä viihdyttäviä hetkiä. Tietysti se päättyy johonkin sekaannuille ja mentiin pitkiä poikia päreiksi. Ja
kyllä nyt vähän mietityttää, kun Evolution ei saa millään Shieldista otetta, niin onko se sitten se perinteinen, että justiin pay-per-view tehdään edellisessä Roossa, niin te pistetään niin paskaksi, ja vaikuttaa varmaan kaikki keinot käyttöön. Nimittäin Paybackissa No Holds Barred, Elimination Tag Team-ottelu. Nyt mä diikkaan tästä, jos Extreme Rulesin ottelu jo toimi todella hyvin. Ja nyt kun otetaan vielä säännöt veksi ja eliminoinnit päälle, niin nyt ollaan jännän äärellä. Tuloko oikeesti Paybackissa tämänhetkisen WWE-vuoden paras ottelu? Kyllä me niinku tää kuvio vaan kantaa nyt tällä hetkellä, vaikka tää onkin jo ehkä tämän hetken kiinnostavin kuvio, kuin monta muuta kuviota ei se ole käynnissä, niin kyllähän tää kantaa WWE:tä pitkälle. Mitä kettu sanoo? Tää kyllä niinku tää Alicia Foxin niinku buukkaus, niin kyllä se nyt on niin vahvaa sellaista buukkausta, että nyt tästä naisesta tehdään vahva haastaja Paigelle, koska nyt tällä hetkellä ehkä niitä muita haasteita sitten lopulta olekaan ennen kuin AJ Lee tulee. Ja nyt mä oon peräänkuuluttanut taas kerran persoona. Nyt tässä on Alicia Foxille selvästi tehty hahmo, joka on normaalista poikkeava, ettei se ole vaan sellainen hei, olen Gritski. En tiedä mitä minä teen, mulla on pitää persoonaa, ei mulla ole karismaa, mutta tää vaan tehdä se mitä mulla on sanottu. Mulla on käsikirjoitus tossa ja tää vaan sanoa se mitä mun tää sanoo, ei mun saa sitä yhtään värittää. Paigelin kuva vaan tuli ja laittoi itsensä likoon ja ukkonen jyrisee ja Alicia Fox tuli ja voitti ottelun, dominoi ottelua. Yleisö ei tykännyt. Kyllä jumalauta, jos tollanen se hahmo olisi, niin kyllä mulla ainakin tulisi jo, mulla tulisi jo verinen kyynel. Siis mulla enää tulisi se niin kuin normaali kyynel, mulla tulisi jo verinen kyynel siinä kohtaa. Hienoa, että näin tehdään Foxille. Nyt on jännä, siis VV on kaivannut kikkapussistaan nyt tähän, varsinkin tässä episodissa siihen, että non-title, otteluissa mestarit häviävät. Vanha kikka on otettu esille. Kyllä. Ja Paige hävisi tosiaan Foxille. Olihan tää siis Foxin hallintaa. Tässä halutaan nyt Foxista tehdä vahva haastaja. Totta kai mua vähän kyrpii nyt, että nyt ei Paigella, niinku Paigesta ei paljon, siis hän myy. Paige myy aivan saatanan hyvin niitä liikkeitä. Anteeksi kiroilone. Ja sitä rataan, se kyllä sen osaa. Ja hän osaa myöskin painia, mutta vähän mä haluaisin myöskin enemmän sieltä niin kuin sitä niin kuin hyökkäyvyyttä. Koska ei se nyt aina saa mennä siihen, että face on niin, niin pahassa underdog-asemassa, että sitten se vaan sieltä tulee yhtäkkiä, että se voittikin. Mutta kyllähän siis Alicia Fox vastaan Paigea rakennellaan. Nyt se Paige tosiaan hävisi ja Foxi vei Kingin kruunun ja Foxi oli Englannin kuningatar. Kyllä se niin kuin yleisön sai mukaan. Kyllähän sitä joku varmaan miettii, että mitä hittoa se on vetänyt nenähänsä. Se välillä vähän näyttää siltä, että sitä ei tiedä yhtään, mitä se tekee. Viimeinen Beat the Clock Challenge. Mark Henry vastaan The Show of Dolph Ziggler. Ja nyt tässä kohtaa niin kuin minulla on kämmeneet hikoiset, että ykkö se olisi se Zigglerin paikka, koska hän on viimeisenä tulossa. RVD:n aika on tossa noin. Ja nyt kun vielä on tällainen iso vastus vielä vastustajana, että nytkö se Zigglerin paikka tulee? Mutta ei! Se jäi parista sekunnista kiinni. Mutta siis kyllähän siis Ziggler tekee kyllä kaikkeensa. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Jälleen kerran, siis Mark Henrikin kanssa ihan semiviihdyttävä ottelu saatiin aika vaikka lyhyt, se oli kuin mikäkin. Ainoa mitä mä nyt mietin itse Zigglerille tosiaan, miten tästä pääsisi eteenpäin. Niin hahmoon pitää tulla muutosta, sillä mentäis eteenpäin. Ja toiseksi, vaihtakaa zigzagki johonkin muuhun. Mun mielestä se ei oo niinku sellainen, ei oo mikäänkaan, siis se on sellainen, että surprise finisher, sitä se on. Mutta välttämättä se ei pakosta tarttisi olla niinku se
se pääfinisteri, se voisi vaikka vetäistä siihen Feimässeriin tai sitten se, mitä Sigler käytti silloin, kun se kovimmassa nosteessa oli, kun hän maninta pänkkiä piti ja oli nousemassa World Heavyweight Championiksi, niin sitä superkikkiä. Kikkiä, superkikkiä. Niin siinä kyllä, se olisi, siis se potku olisi kova sana. Mutta tosiaan, RVD voitti, yleisö oli hipihiljaa, kyllä ne Siglerin olisi halunnut voittoon, sen tiesi kaikki jo siinä vaiheessa. RVD niin kuin sirkat taas siristi siellä. Mut sitten tuli koko kansan kyynärpää sieltä, Bullhammer Elbow. Pähnyysväret ja koko Englanti, että halleluja, meidän sankari on siellä. Sankari tuli. Pähnyysväret ei tullut tämä meidän ruskea pussipäinen sankarimme valitettavasti. Kyllä se olisi ihan hienoa nähdä herra sielläkin. Jonain päivänä. Mutta niin. Pähnyysväret ja aivan. Siis siinä on kyllä sellainen luukki ja nyt hahmo, että jumalauta, tuolla mennään pitkälle. Sillä mennään todella pitkälle. Mä en tiedä, miten ton hahmon voi tällä hetkellä kusta. Kyllä tuollaisella niin kuin karvanaamalla. Ja, siis se näyttää niin jotenkin badassilta tälläkin hetkellä. Mä oon ihan päännyyspärretin fani tällä hetkellä. Niin kuin toimii. Se toimii kuin junan vessa. Ja se toimii hyvin, se vessa. Adam Rose ja Rosebudsien segmentti Don't be a lemon, be a rosebud. Muistakaa tämä. Älkää olko lemoneita, olkaa rosebudia. Ihan oikeasti siis välillä maailmassa on välillä sitä mun mielestä, että synkistellään aivan liikaa. On siis asioita, joissa pitääkin niitä asioita pään sisällä miettiä ja pohtia, mutta joskus kannattaa miettiä, onko tämä oikeasti niin iso asia oman päänsä sisällä, että tästä kannattaa lähteä synkistelemään. Kannattaa ottaa niistä pienistäkin synkistä asioista se positiivinen energia itteensä. Ja kyllähän siis Adam Rosen hahmo, siis tämä jätkä tekee, siis se aksentti, se hampurilainen, miten hän sitä käytti, siis ihan oikeasti tässä niinku mennään PG-rajolla, jos vaan hän saisi antaa sitten tulla sitä settiä, siis tämä on vähän sellainen pervokin tämä hahmo. Ja huhut liikkuu, että tämä pupu, jäniskevennyspupu, niin siellä on Jack Ryderia tai Justin Gabrielia, ainakin mitä on likaisissa lakanoissa puhuttu, niin huhultu, niin Jack Ryder ja Justin Gabrielia on ollut välillä siellä puvun alla. Ja tämä on aivan loistava aloitusfeudi, nyt mietitään niin kuin Jack Swagger, Adam Rose, oikein konservatiiviset vastaan tällaiset niin sanotusti hihulit. Ja englantilaisyleisö otti tämän aivan loistavasti vastaan. Mä vaan toivon, että näin ottaisi myöskin Amerikoissa vastaan. Englannissa kyllä otetaan siis se todella hyvin tällaiset vastaan aina. Mutta mä toivon, että myöskin Amerikoissa, koska kyllä tämä on niin raikas tuulahdus tähän synkkähän maailmahan. Niin eteenpäin. Yes! Kyllä tuokin jää soimaan. Biff Tannen edelleen mun mielestä. Big Hoss. Mutta illan päätti tosiaan Luke Harper John siinä ja olihan siis tää oli täysin Luke Harperin hallintaa. Sena oli niin pahassa alakynnessä kuin olla ja voi. Ja nyt, ainakin viimeistään mun mielestä ihmisten silmät kannattaa avautua, Luke Harper on oikeasti loistava painija. Se on. Tuon kokoiseksi jätkäksi hurrikaana vedettiin ihan niinku tosta noin vaan. Ei mitään ongelmaa. Kyllä siinä itselläkin vähän suuloksat, että wow. Ja edelleen se paita kyllä on, että siis ihan melkein mulla varmaan olisi samalla lailla mun paita yhtä hiessä tällä hetkellä, kun täällä kämpäs on aika lämmin, kiitos Suomen sään. Onneksi kesä on tulossa, mä dikkaan siitä, mutta lämmin verisenä, niin joskus se vähän rassaa tää kuumuus. Niin
Luke Harper oli ehdottomasti tähti. Kiitos John siinä, että myit sitä ja annoit Harperin niin kuin antaa mörsätä ja näyttää sen liikkeitä. Se Harper toimii loistavasti. Ja aivan varmasti niin kuin on tuloin kova sana tulevaisuudessa. Mä veikkaan, että Wyatt Family ja Usot kohtaavat joukkueen vyöstä Paybackissa ja luultavasti Wyatt Family ne vyöt vie. Sitä en tiedä, miten käy Bray Wyatt John siinä. Ainakin tämän perusteella nyt laitettiin Wyatt Familylle momentumi ja sen siellä hikinen sukka jalassaan kenkä heitettiin jonnekin Jordaniaan. Niin siellä makoili sinne kyllä, että mitä tapahtuu ja he's got the whole world in his hands, toi laulettiin jakson lopetukseksi. Dikkaan. Ei vaan voi muuta sanoa, että kyllä Wyatt Familylla on kans niinku on kyllä tulevaisuutta. Nyt pitää vaan sitten tästä kuvion jatkosta päästä vaan, että nyt se ei jää vaan tähän. Jaksona tää niinku kokonaisuutena, ei tää nyt niinku, jos mun arvostekoilla mennään sieltä, että on katastrofi, kehno, heikko, ok, hyvä, erinomainen. Tähän tulee jossain vaiheessa sitten muutoskin mun näissä arvosteluissa todennäköisesti sitten ensi vuoden puolella, niin ei tää nyt ihan hyvä, niinku siihen hyvä arvosanaan menee. Se olisi niinku, yleisö teki paljon tässä jaksossa. Oli muutama hyvä ottelu, ehdottomasti. Muutama todella hyvä segmentti, viihdyttävä segmentti. Mutta toisaalta tässä oli myöskin sellainen välillä hetki, että mä tiedän miten päin pitäisi tässä olla, että tästä saisi kiinnostavaa. Selvä tasonnosto viime viikosta. Siitä plussaa. Ja nyt on viikko aikaa sitten ensi viikolla Raw. Sitten onkin jo Payback. Niin aika laittaa kuviot nippuhun. Niin kyllä tää silti vahvan OK ansaitsee. Ei tää ihan sinne hyvän puolelle mene, mutta vahva OK. Ja suosittelen katsomaan. Tässä on paljon hyviä asioita tässä jaksossa. Ja tosiaan nyt mä haluan kommenttikenttään miettiä, että mitä mieltä te olette Roosta ja ehdottomasti siitä, kuka pitäisi nousta WWE World Heavyweight Championiksi ja miksi, mikäli Brian nyt luovuttaa ne yhdessä. Minä olin The Gritski, tämä oli Lontoon Roon jälkipyykki sunnuntaina No Way Out 2001, nostalgiakatsaus siellä ehdottomasti kirkkaimpana tähtenä jo, niin kuin mitä muistikuvani sanovat, niin Triple H vastaan Steve Austin Three Stages of Hell, from Hell -matsissa. Se on kyllä niin kuin ennakkoon niin kuin korttia kattoo, niin kova tapahtuma. Mutta se sunnuntaina ensi viikolla sitten taas Roon jälkipyykkeen Paybackin ennakkoa. Mutta jättäkää tosiaan kommenttikenttään teitänne. Muistakaa tilata kanavaan ja tulla Twitteriin myöskin turisemaan Gritskimaniassa. Edelleen porskutetaan todella hyvin eteenpäin. Tykkään siitä. Kiitoksia kaikille katsojille, tilaajille. Ootte korvaamattomia. Hienosti mennään eteenpäin. Morjesta Pohjanmaan tapaan ja oikein hyvää viikkoa teille jokaiselle ja nauttikaa tästä kesästä. Moi moi!